Tervetuloa meidän perheen hyvinkin tavanomaiseen yhteiseen illanviettoon, eli iltatalliin. Tuolta tulee meidän hepat. Eli tässä tallissa on 9 karsinaa. Ja tää on vanha navetta. Tää on ollut tallina jo silloin kun me muutettiin tähän ja me ollaan täällä itselle pikkasen laitettu. Ja esimerkiksi tässä kohtaa missä mä nyt seison niin oli vielä kanalaa ja tossa oli seinä välissä. Mutta me ollaan vähitellen laajennettu ja pyritty saada vähän toimivammaksi. Mutta tää on ihan riittävä, sanotaanko tällaiseen pieneen hevostoimintaan. Ja tää on tosi kiva tällaisia, kun tässä on paksut kiviseinät, niin tää on niinku talvella aika lämmin ja kesällä sopivan viileä. Et sillä lailla mun mielestä aika kiva. Meillä on tosiaan hevoset 3 eri tarhassa ja sitten Tuukka ja Helga on nyt siellä päästämässä niitä tänne ja ne tulee vapaana. Ne tietää, jokainen muistaa oman karsinansa ja siellä on rehut odottamassa. Niin sitten ne osaa tulla oikeisiin karsinoihin ja ne jää sinne ja sitten vaan laitetaan ovet kiinni. Niin se on vähän semmonen epäreilu tyyppi muita kohtaan. Se on muutaman kerran tosta yrittänyt niinku hyökätä tosta karsinan ovelta tuolla Elhon vimppuun, missä vähän jännittää tulla. Ja sit tuolla meidän Aasia poni tulee tonne ovelle aina kärkkymään, että milloin he pääsee saa jotain herkkuja. Voisin vähän esitellä samalla tämän meidän talliin muutenkin. Täällä on siis tämä meidän Country Romeo, eli ukko. Eli ei tästä nyt näe mitään tästä pimeästä kuvasta, mutta tää on se mun Suomen hevonen. Ja sitten tossa on tää toinen tyyppi täällä on Woody, se mun, ei tästäkään yhtään mitään. Woody, se mun puoliverinen, joka on myöskin siellä ruokakupilla kiltisti kuraisena. Joo, ja tuolla on noin Poni ja Aasi, käydään moikkaan niitä. Ne aina toivoo, että ne sais jotain herkkuja. Siellä on meidän Pette. Ja siellä on Kingo. Ne saa kohta heinää tonne pihattoon, mutta ei vielä. Oottakaas kuule. Joo, tässä on meidän talli. Tuolla on meidän lapset parkissa. Ettei satu mitään hienosti siellä. Noin minkä päällä ne istuu, niin ne on noita hamppukuivikepaaleja. Me ollaan siirrytty, mulla on ihan mahtava yhteistyö semmoisten todella huumorintajuisten hampputyyppien kanssa. Niillä on tämmönen firma kuin hamppukauppa.fi. Ja ihan huikeita Facebook-mainoksia ainakin, seuratkaa. Ja niistä mä itse asiassa heidät pongasin. Ja nyt me ollaan sitten, he on mut opastanut tämän hamppukuivikkeen luvattuun maailmaan. Tossakin sitä näkyy. Mä esittelen sitä kohta vähän tarkemmin. Mutta sitä ennen, täällä on meidän rehuhuone. Tuossa on tämmöiset tuarit, niissä on rehut ja muut. Tää on vanha niin kuin navetan maitojen kylmäyssuoja. Ja täällä on sitten heinähuone. Tuonne pudotetaan, ei sinne ole mitään, se on niin pimeä. Tulee ylhäältä heinät. Tuolla tulee isäntä. Ja yksi hevonen vielä, viimeinen. Joku saa erikoiskohtelua, että se talutetaan. Ja siellä on tytär. Ja täällä on nämä yhdet sekopät. Nyt on hevoset alhaalla karsinoissa, niin voitte tulla pois. Joo, tosta hampusta vielä. Mä näytän teille. Mulla on ihan pakko mainostaa, se on kyllä ihan superhyvä. Eli tää on tämmönen patja. Tästä näkyy, se on semmonen 10 senttiä korkea. Mysti kohta saat heinää. Niin senttiä korkea patja. Se aloitusmäärä tommoselle hamppupatjalle oli tämmöiseen normaaliin isoon karsinaan niin 8 paalia.
Ja sit se annetaan vaan olla ja patjuttua semmoiseksi tosi napakaksi kovaksi. Mä oon sanonut, että se on semmoinen niinku hevosmaailman futoni. Ja vaan esimerkiksi niin kun, mitä me nyt otetaan tämmöisellä siistillä hevosella kerran viikossa. Oikeastaan kaikki me siivotaan kerran viikossa. Jolta joutuu ottaa vähän enemmän ja laittaa vähän lisää uutta. Mutta esimerkiksi Mysti on niin siisti, että siitä otetaan kerran viikossa se 4-5 talikollista sitä ihan märkää sieltä pohjalta pois. Eli jotain puoli paalia viikossa. Eli ei kyllä kulu paljon. On kyllä ihan mahtava. Mahtava paketti. Ja sit mikä siinä on kaikki kivointa on mun mielestä se, että siinä ei ei mene missään nimessä betonille se pohja. Että se hevonen oikeesti on sen patjan päällä talvellakin, kun on kylmä, niin se on kyllä tosi kiva. No niin, täällä on meidän Ukkelson. Moi! Pyppy on niinku evästänyt ja tyytyväisenä siellä. Täällä ne asuu, ne meidän hevoset. Ja tällainen on meidän tallielämä.